Silloin kun päämäärä on pelastaa ihmisiä, niin silloin kyse on aina aika paljon laajemmista ja vanhemmista periaatteista kuin meidän lait. Mä olin mahdollista olla käymään. Siihen on olemassa syy, että te ette voi olla tekemisessä keskenään. Te olette kopioinut ihmisen. Sä oot valehdellut mulle koko mun elämän. Ja tullaan parantamaan heidän avulla vielä monia. Ei tuleeko moneen muuhunkin kuin vaan muuhun tai sun. Onko se oikein, mitä ne on tehnyt sulle? Ei mun hoito tuhoa sun sulle. Mä oon käskenyt sua pysymään erossa mun tyttärestä. Sitten tehdään vähän ihmeitä.